Kaukotorstai, tervehdys. Välillä toi irtaantuminen työstä on haasteellista, varsinkin ehkä niinku pitkien työpäivien jälkeen. Mulla on tässä tämmöinen yksi startup-yrittäjä, ja kysästää häneltä, että mikä hänen vinkkinsä on tämmöiseen niinku irtaantuminen niinku työstä työpäivän jälkeen. Joo, tänään oli tämmöinen pitkä työpäivä, niin kuin Sampo sanoi, jossa oli paljon sosiaalista yhdessäoloa ja tekemistä ja actionia, ja piti käyttää aivoja ja olla yhdessä ja tehdä. Niin tämmöisille päiville mun tämmöinen niin kuin erityinen ja vakiintunut varma tapa irtautua töistä on ensinnäkin ottaa semmoinen hyvä raitisilma hetki, esimerkiksi parhaimmillaan, että kun lähtee työpaikalta kotiin, niin ei otakaan autoa tuosta pihalta, vaan kävelee kotiin. Ja siinä sitten pääsee tavallaan niinku fyysistä raitista ilmaa saamaan ja näin poispäin. Ja sitten sen jälkeen niinku kruununa tähän hommaan, niin menee sitten saunaan ja rentoutuu siellä. Ja nämä itse asiassa molemmat asiat on opittu täältä taukotorstaista. Loistavaa. Eli siinä kuulitte ulkoilua, saunaa, hyvät momentit irtaantumaan töistä. Taukotorstai kiittää.